Ja se päivä, kukaan ihminen ei pysty pakenemaan. Kukaan ihminen ei voi lähteä karkuun. Sana sanoo, miehet tulee juoksemaan kaljoiden sisään, vuorten alle, mutta Jumalan käsi tuo heitä takaisin sieltä, minne ne menee piiloon. Sinä et ole oma itseäsi. Välitä sun sielusta enemmän kuin sun keho. Sun keho vie sun tuon. Sä luulet tätä seksiä. Antaa sulle ilon. Mä kerron sulle. Joku ihminen ajatteli samaa. Hän on kuullut ja mennyt pois. Sä luulet alkoholi on hauskuus. Joku ihminen kuoli siitä samasta syystä pois. Ja Herran sana sanoo, Jumala on laskenut joka ikisen ihmisen elinaika. Sun aika tulee koitumaan. Mun aika tulee koitumaan. Sitä päivää kukaan ei pysty pakenemaan. Kukaan ei pysty pakenemaan. Afrikassa monet sanoo, mä oon syönyt mun henki, vaikka sammut men kuole. Ne on menehtynyt pois. Jos Jumala sanoo, tänään on sun päivä, sä lähdet pois. Ihmiset sanoo, ei vitsi, 50 Centia on multi 9 kertaa. Totisesti eikä hän kuollut myöskään, koska hänen elinaikansa, mitä Jumala antoi hänelle, ei ole vielä päättynyt. Mutta se aika tulee, kun minä, sinä, sun äiti, mun äiti, sun täti, mun täti, me kaikki lähdetään pois. Ja jokainen saa hänen palkansa mukaan.